puhutaanpa nyt pikkusen siitä, että miksi me ei käytetä tekoälyä meidän tarrojen tekemiseen. Ja nyt mä kehotan sua kovasti kuuntelemaan tämän videon loppuun asti. Ja meidän tiimiinhän kuuluu 2 piirtäjää, Ari ja Veera. Ja molempien TikTok-tilit tulee näkyviin tähän näytölle nyt. Ja koska meiltä löytyy 2 todella taitavaa piirtäjää, meidän valikoimasta löytyy erilaisia tarroja. Pystytään tekemään vähän realistisempia ja vähän tämmösiä niinku sarjakuvamaisia tarroja. Ja mun mielestä se on meille rikkaus. Ja ei pelkästään meille, vaan myös teille asiakkaille. Ja jatkossa jokaisen tarran tiedoista tulee löytyyn tieto, että onko se Arin vai onko se Veeran tekemä. Silloin kun me alettiin näitä tarroja tekemään ja tuottamaan teille asiakkaille ja myös meille itselle, me haluttiin, että kaikki on mahdollisimman aitoa ja me arvostetaan taidetta todella paljon ja se on meille erityisen tärkeää. Meidän mielestä tarroissa myös pienetkin yksityiskohdat on todella tärkeitä, jotta niistä saadaan ihan niinku priimaa timanttia teille asiakkaille ja myös meille. Mä voisin sanoa näin, että meidän tarroista löytyy oikeasti sydäntä, koska me ei haluta tehdä semmoista nopeaa tuotantolinjaa, että joo, tekoälyllä tehdään vaan mahdollisimman nopeasti tarroja teille asiakkaille ulos ja myynti sitä, myynti tätä, vaan me oikeasti halutaan tehdä niinku priimaa. Se on meidän mielestä erityisen tärkeää. Ja mulla on oikeastaan yksi lupaus just sulle, joka katsoo tätä videota. Me ei tulla ikinä käyttämään eikä olla käytetty tekoälyä meidän tarrojen tekemiseen. Muista tää. Jos katsoit videon tänne loppuun asti, niin osoitteesta www.tarrolab.com löytyy 2 erittäin taitavan taiteilijan piirtämiä tarroja, joten arvostaisin kovasti, jos kävisit ees vilkaisemassa meidän valikoimaa. Done. Heippa!